koska te olette nyt kaikki kolme tässä paikan päällä, niin pelataan peliä, joka me ollaan Matin kanssa ristitty tänä aamun aikana. Tunne bändisi visaksi. Hello guys, I want to play a game. Eli tätä ääntä havitellaan. Ja se äänihän on tietenkin tämä. Jos on oikea vastaus, kuulette tuon äänen, eli pelataan vähän aamun kutosen säännöillä omaa nimeä huutamalla. Saa vastausvuoron. Ja tässä on ensin muutama kysymys, sitten pitäisi tunnistaa vähän omaa materiaalia biisin muodossa. Ja se, kuka tietää eniten, on tietysti voittaja. Ootteko te valmiita? Kyllä. Kyllä, kyllä. Kuinka monta huutomerkkiä on vääryttä kappaleen perässä? Tonde. Kolme. Siitä lähtee ensimmäinen piste. Ai. Kyllä näin tapahtuu. Nyt siirrytään apulainen musiikki. Ja koska kyse on bändin omasta tuotannosta, niin näytteet ei ole mitään hirveän pitkiä, mutta kyllä näistä pitäisi tunnistaa jälleen kerran sitä omaa nimeä. Ei mulle mitään merkitystä pituudessa. Koko kappale saa tulla. Ei minä muista. No, nyt ensimmäinen on tässä. Sipe. Se on tietenkin tää paha ihminen. Ei! Hienosti tiesi. Jatketaan hittilinjalla. Antoni. Sipe oli kyllä ensin, sori Toni. Hiekka. Hiekkahan se on. Toni, ei. Nyt pitää vähän skarpata. Niin. Meillä on yksi näyte vielä. Meillä otetaan yksi, sekin. Joo. Kokonaista 2 sekuntia. Goddamn. Oletko kuulla uudelleen, Toni? Viivakoodit. Väärä vastaisi. Sami! Joo, tää on kännässä pois. Hienosti, hitti biisin tunnisti Sami. Ei saatana. Jönde ties. Noniin, eli tilanne on mikä? Tonilla 1, Sipellä 2, Samilla 1. Silloin miinusta kyllä, se on nollilla. Kenellä? Ei tässä tuu miinusta. No tulee nyt kyllä. Tämä peli muuttaa sääntöä. Ei se muuta. Miinusta, että minä pääsen sitä ohi. Vaadin. Toisaalta onhan se pelikin, miksei peli voi niin kokea evoluutio niin, samalla lailla kuin ihminen. Meilläkin on oikeus erehtyä. Munkin mummo oli aina huono peli. Afrikan täydessä suomenruotsalainen mummo aina silloin, kun sillä Rosvo oli vienyt rahat, niin se sanoi, että minä fuskaa vähän, ja käänti niitä joka tapauksessa. Ja se oli musta hirveä kohtalo lapsuudessa. Kuinka paljon Apulanta Shopissa maksaa naisten bikinit? Ei, liian vähän tietenkin. Miesten bikinithän nyt on. Mänkinit. Niin, ja itse asiassa meillähän on sukupuolineutraalit bikinit. Siellähän ei missään tapauksessa ole eritelty, että kuka niitä saa hankkia ja kenelle. Joo. Sanotaan näin, että aika halvalla lähtee. Sipe. Sanotaan, että siis biksuista on kyse. Joo, siis. Oot varmaan ei arvota, joskus. Jos on vuoro varattu, niin vastataan. Sanotaanko 25 euroa. 25. Nyt kyllä Sipe myy halvalla. Toni. Mä sanon, biksut lähtee Aaloita-shopista halvalla hinnalla 49. 49. Nyt kyllä Toni Kallilla, mitä sanoo? No, Sami laittaa sitten, siis pakkohan siinä on Simo vaatehuoneelta olla, eli se 9 sinne perään, niin laitetaan sitten 29. Ei se oo. Mitä se on? 3-5. 3-5 on oikein vastaus. Me annetaan siitä vielä piste kyllä. Mitä saaks te sen loputtomia arvata? Ei, mut se jo kerran. No se oli voittanut niin, joka tapauksessa. Se oli katso voittajan elvistelyä. Sipe, nyt kädet ilmaa. Hyvä, onneksi olkoon. Yes. Te ootte täyttänyt 20 vuotta tossa vähän aikaa sitten. Kaiken näköistä on tullut tapahtumaan. Kun valtiolla tai jollain tällaisella kunnalla on duunissa, niin juhlavuonna saa yleensä jonkun mitalin. Niin miten Apulanta palkitsi jäsenistöä nyt juhlavuotena? Voihan se olla, että tässä vielä kello tostetaan ja Jönssilläkin tulee 10 vuotta täyteen, koska... Kotrapo tuli kuluvaa 6/11. Hei, onneksi olkoon. Oi, hei, Apulanta yhteydessä. Hienosti. Hienosti. Eli meidän bändin sitaateissa uusi jäsen on ollut vasta 10 vuotta. Eli leivissä. The new guy. Se, jonka nimeä me aina edes get something for the new guy. Ehkä se olisi hyvä tehdä vaikka semmoinen hieno viiri. Viirillähän on yleensä palkittu näitä 10-vuotisia taipalia. Viiri tuli. Ja viirikin tuli. Kato, hyvä pojat. No nyt se on kyllä. Viirit jo vehkeet. Minioonilla lavalle, mutta Zorbaksella ulos.